kaikkeni oot. Suolessa liikkui. Hi guys and welcome back to my channel. If you are seeing my face for the first time, you are welcome to my channel. So guys, in today's video guys, we are checking out this Finnish comedy. Guys, I've reacted to some Finnish comedy, so do well to subscribe to my channel so you wouldn't miss any upload. So guys, without further talking, let's go and see what this one has for. Guys, the last one I reacted to, it was so funny, so I'm excited about this one. Let's go and check it out. Esitelläänpä perinteisesti aivan ensimmäiseksi meidän illan studiojoukkueemme. He ovat itsenäisen Suomen kansallisen taistelujoukon rintama. Tervetuloa! Hyvät herrat, suoraan kysymykseen suora vastaus. Oletteko te natseja? Ei suinkaan. Me olemme iskytr. Iskytr. Kiitoksia, kiitoksia teille. Otetaan ensimmäinen musiikkinäytös. Päässä liikkuu. Ei mitään, ei mitään, ei mitään, ei mitään. Aivoissa toimii. Ei mikään, ei mikään, ei mikään, ei mikään. Ainoa mi toimii on vibra. Vibrato, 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 kaikkeni oot, suolessa liikkui. Ei mikään, ei mikään, ei mikään, ei mikään, housuissa toimii. Ei mikään, ei mikään, ei mikään, ei mikään. Ainoa me toimii on vibrato, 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 vibrato. Jännitys tiivistyy, on vastauksen aika. Siis mitä musiikin lajia äskeinen näyte edusti? Hyvät herrat, vaihtoehdot ovat dingo, tango, jazz, joku muu, mikä. Ja muistattehan vielä, että oikeasta vastauksesta te voitte päästä mukaan kolmanteen maailmansotaan. Mikä on Iskytyrin vastaus? Meillä on täällä kopissa nyt sokka enti. Vastaus olisi Kanada. Hyvät katsojat, on teidän vuoronne. Siis laittakaa oikea vastaus postikorttiin ja kortti tuttuun osoitteeseen, joka näkyy ruudussa. Kaikkien oikein vastanneiden kesken me arvomme aitoja. JP, ole hyvä. Kummeli CD-levyjä. Me tapaamme jälleen kahden viikon kuluttua. Hyvää yötä. Maila. Wow, guys, I love this, their comedy. It's so funny, guys. It's so fun. They look so funny. Yeah, guys, that is it for today's video. If you're not yet subscribed to my channel, please subscribe to my channel. Guys, I post reaction videos every day on this channel, so feel free to hit the subscribe button, hit the like button, hit the share button, and, you know, welcome to the family, okay? Yeah, guys, thank you guys for watching. I'll see you guys in my next video. Bye, guys. Bye.